Ho ho. Ho ho ho, ulkoilma ihmiset. Nyt ollaan tultu ruuhkaiseen Nuuksioon, mitä mä yleensä vältän tätä Haukkalammen aluetta. Mut nyt tästä ihmismäärästä ja ruuhkasta on varmasti hyötyä. Eli nyt on tulossa jotain vähän täysin erilaista ja sellaista, mikä vaatii multakin vähän heittäytymiskykyä. Eli pukeudutaan joulupukiksi ja lähdetään kiertämään tätä Haukkalammen ympyräreittiä ja jaetaan lahjoja vaelluskansalle matkan varrella ja sitten tuolla nuotiopaikalla. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Kupilkan kanssa sekä Räkä Clothingin kanssa. Ja mä laitan kummankin yrityksen linkit tonne alas. Ja kaupallinen yhteistyö, tässä ei mikään raha on liikkunut, vaan kummatkin yritykset on lahjoittanut mulle tuotteita, mitä mä voin sitten lahjoina jakaa tässä päivän aikana ihmisille. Kiitos vaan Kupilkalle ja Räkä Clothingille. Täällä on joulu. Ho ho ho! Hyvää joulua! Kiitos paljon! Täällä on joululahja. Mikäs meininki teillä on täällä? Täältä löytyy Pukilta kiltäille retkeilijöille niin Nonnin lahjoja. Me ollaan tosi kilttejä retkeilijöitä. Täältä löytyy Kupilkan tuotteita. Oho. Jää en näkynyt. No vähän luntakin. Vähän lunta siihen hommaan. Joo. Oh, kiitos tästä ja toivotaan. Täällä jotkut jo luistelit. Jää. Joo, kyllä ainakin jää. Tää on siihen luisteluhommaan siellä sitten. Kiitoksia. Kiitos. Hyvää joulua. Korvotunturini. Räkä Clothingin tällainen kollegepaita. Olkaa hyvä. Ho ho ho. Eli tää on tällainen Keloja luonnosta YouTube-kanavan joulutempaus. Ja mulla on yhteistyökumppaneita, kenen lahjoja mä täällä jaan. Tässä on tällainen Räkä Clothingin pipo. Niin olkaa hyvä ja hyvää joulua vaan. Se on kaverini vaatemerkki. Siitä niin, uutta pipoa sitten vaan päälle, niin on kivempi retki. Se on tosta. Kiitos paljon, hyvää joulua vaan. Ja turvallisia matkoja. Moi. No, onks ottaisko kuvakulmista Instaan tästä? No saathan sä. No. Kyllä. Otetaanko ihan selfie? Hyvää joulua . Got some Christmas gifts. Let's see what I have here in my backpack. This is my YouTube channel's Keloja luonnosta Christmas special episode. And here I have some presents for
hiking people, kupilka. Yeah, they have a kuksa and plates. And have a nice Christmas. Thank you. You're welcome. Ho ho ho, arvon vaelluskansa. Saako pukki jakaa teille vähän joululahjoja? Täällä olisi kuule kupilkan tuotteita jaossa teille ja eikä lahjat kelpaa. Selvä, mutta hyvää joulua vaan. Kiitos samoin. Vitsit on ollut ihan huikea päivä kyllä tässä näin. Jengi on suhtautunut aika mukavasti tähän näin. Varsinkin noi lapset on ollut ihania, kun ne on innostunut tästä niin paljon. Sydäntä lämmittää kyllä. Mut meillä on vielä tossa jokunen lahja jakamatta, niin lähdetään tohon tulipaikalle vähän grillailemaan makkaraa ja fiilistelemään loppuaika sinne niin. Tulkaa mukaan. You want some Christmas presents? I have here some presents for nice hiking people. Maybe that's me. Do you know brand called Kupilka? It's from Finland. They make these wooden and plastic plates and cups. Uh-huh. And you can have this plate. Really? Really. And okay. Merry Christmas. Kiitos. Where are you from? I'm from Czech. Czech Republic. Uh-huh. Do you live here in Finland or? For 2 months. Two months? Okay. Christmas. Yeah. And then I have to come back and spend time with my family. Okay. Do you like to be here in Finland? We have a so beautiful nature. Yes, yes. Almost every day I want to explore something new. So either lakes or some forests and so on. Okay. Even of course I want if we take a picture. Then I will see your website. Yeah. Yes. Are you ready? Yeah. I'm gonna take another one. Yes. Very nice. And good idea, I think. Yeah, I think so too. There you go. Saa saa, ja pukki haluaisi jakaa teille myös lahjoja. Oi, oi ihanaa. Noi. Mä voin näyttää sit tyttärelle, että kyllä se joulupukki oli jo. Joulupukki. Terve. Terve. Onko täällä kissan rökkäjiä? Joo. Mä oon Matti. Pukki antaa teille lahjoja. Joo. Laitetaan täältä pukin pontista lahja. Joo. Joo. Oho. Ja sillä jos nyt antaa, niin pitää sitten koko syksyä. Hyvä. Tämä on sitä kiitos pukille. Kiitos. Hyvä vaan. Ei jos pukki ei.
pääsen, niin se ei tarkoita sitä, että te olette ollut tuhmia, se on tämä poikkeus aina. Joo. Hyvää joulua! Mutta nyt pukki menee jatkamaan matkaa, niin turvallista matkaa teille. Kerrot äitille, laita äitille terveisiä pukilta. Hei hei! Hyvää joulua! Saako pukki lahjoittaa teille lahjoja? No totta kai. Tässä olisi Kupilkan tuotteita teille lahjaksi joulun kunniaksi. Olkaa hyvä. Ne on niitä komposiitti kyllä. Kupilkka lähetti niitä pukille, että pukki voi jakaa niitä täällä Nuuksiossa kilteille retkeilijöille. No, minulla on poro tossa mukana, mutta se on kyllä, sen kanssa pääsee liikkeelle hyvin. Mutta ei muuta kuin rauhallista joulun aikaa teille ja olkaa jatkossakin kiltteinä sitten, kun pukki tulee seuraavan kerran käymään. Oho! Morjesta! Mikä, ootko se luontokissa? Kyllä, se varmaan nauttii. Ai se on pentti? Joo. No mutta pääsee vähän luonnonmakkuun. Hyvää joulua! Ho ho ho! Saako pukki rapsuttaa koiraa? No kukas se siellä on? Terve! Uskallatko pukkia tulla moikkaan? Tule rohkeasti vaan. Ei tarvitse pelätä. Niin. Saako teille jakaa pukki lahjoja? Täällä olisi kontissa vielä jäljellä jahjoja. Pukki on jo pitkän matkan tässä kävellyt ja jakanut, mutta kyllä täällä neideille vielä riittää lahjaa. Niin siinä olisi Kupilkan kuppi teille. Ja sitten ei riidellä siitä, jakakaa se tasaisesti. Mut ei muuta kuin rauhallista joulun aikaa. Hyvää joulua! Täällähän on rohkeita ihmisiä. Kestääkö muka jää noin? Ei. Ei, ei kestää. Tää pitää ei, en suosittele. Ilman tämmöset varusteet ja mun, mun pelastusliivi. Tämä reppu on toimi pelastusliivinä, ettei missään nimessä. Kyllä pukkikin on joskus retkiluistellut, kyllä. Aha, no niin, sit pukki tietää. Hyvää joulua. No kyllä pukki tietää, kyllä. Ennen jotain. Täältä löytyy tällaisia Kupilkan lautasia. Olkaa hyvä vaan. Rauhallista joulun aikaa. Kiitos. Sä et sanoi kaikki. No joo, ajetaan makkaraakin sitten lahjaksi, jos ei pukille kaikki maista. Noniin, niin kuin kuvasta näkyy, niin ilta rupeaa vähän jo hämärtymään tää päivä tässä. Ja ollut kyllä ihan mahtava retkipäivä kyllä. Oli hieno nähdä, miten ihmiset reagoi tohon joulupukkiin. Ja pääsääntöisesti ihan hyvin. Osa oli vähän varauksellisia, mutta pääasiassa kaikki osas heittäytyä aika hyvin. Varsinkin toi pienten lasten iloisuus oli kyllä ihanaa seurattavaa. Mutta
iso kiitos Kupilkalle ja Räkä Clothingille tästä hommasta. Tää oli mukavata ja mä laitan tosissaan tonne videon kuvaukseen Kupilkan internetsivut ja Räkä Clothingin, niin voitte käydä sieltä kattelemassa niitä, jos haluatte. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa joulun aikaa Kelo ja Luonnosta kanavan puolesta kaikille katsojille. Good Yule!